Tervetuloa taas tänne Aasofta ja Mopopojalle. Nyt tämä erikois-S:n kanssa alkaa olla jännät hetket, kun tästä ei oikeastaan puutu muuta enää kuin sähköjen kytkeminen ja sitten sitä voikin kokeilla polkaista käynti. Eli nyt minun itse tekemisperiaatteen mukaisesti niin mulla on tässä itse tehty CDI ja sitten se toimii näillä Minarellin alkuperäisillä sähköillä, eli tällaisen Ducatin Magneto. Nyt mä oon repinyt nämä sähköt sitten mun vanhasta moposta sitten Samurasta, niin sitten nämä pitäisi kytkiä uudestaan. Ekana asennetaan sytytyspuola ja nyt valitettavasti mä joutuin ostamaan tämän puolan, kun tänne sisälle pitäisi käämiä joku 10 000 kierrosta kuparilankaa, niin siinä olisi kestänyt pikkusen liian kauan, jos mä olisin alkanut itse käämimään tämmöstä. Nyt asennetaan se kiinni tuonne ja kuinka ollakaan, niin mä Suzuki S alkuperäiset puolan kiinnikkeet näyttää sopiva suoraan tohon. Ja tuo on muuten Aeroxin sytytyspuoli. Tää mun sytytystuluppa on nyt tämmönen 10 millin kierteellä oleva C-tuluppa. Näitä on yleensä 4-tahtikoneissa. Minusta tämmöisen 50 koneen palotila on sen verran pieni, että siinä on ihan turha tunkia semmoista 14 millin P-tuluppaa. Tällaista ei ole kovinkaan moni kokkeilu, mutta mä nyt kokeilen, että miten tää toimii. On mulla myös tuossa 40 Samurassa tällainen tulppa ja sehän toimii ihan hyvin. Tosin tuo 7 lämpöarvo on varmaan liian kuuma tähän moottoriin. Mun pitää ostaa sitten joku nelaarimoottoripyörä. Tämmönen tuluppa, missä on 10 lämpöarvo tai 9. No niin, nyt olisi jo hoot kytketty ja melko virityshän se on, mutta varmaan toimii. Tämä tungin epoksia tuonne liittimen juuren, kun mulla ei ikinä taho kestää nämä apikoliitokset. Luultavasti siksi, kun mulla ei ole semmoista kunnollista puristuspihtiä. Mä oon kyllä juottanut se pään tuolta sisältä kiinni tohon, mutta se aina rispaantuu poikki se johtui. Niin mä pistin epoksia tuonne, että jos se ei auttaa siihen. Ja nyt, mikäs tämä on? Toimiko tämä mofo patterilla? No juu. Elikkä kun tää mun itse tehty CDI on sellainen ohjelmoitava, niin täällä on sisällä mikroprosessori, niin se tarvii erillisen virtalähteen. Tähän tarvitaan tämä 9 voltin patteri. Minä nyt en muistanut tehdä tälle patterille hyvää kiinnikettä, mutta tuohon vaan nippusitteellä. No niin, ja sitten testataan antaako kipiin. Tulee kipiin. No ja sitten laitetaan jäähytysnesteet sisään. Ekana laitetaan jonkun verran glykoolia, ettei se ruostu niin paljon se sylinteri. Sitten salainen ainesosa sadevettä. Mä keräsin tätä tuosta satoa 1 päivä. Tämä antaa sille lisää tehoja. No ja täältä pitää nyt avata tää ilmausluukku. Ja sitten laitetaan bensaa. Mä vaan mietin, että voiko tää olla edes todellista, että nyt ollaan tässä vaiheessa. No niin, nyt aletaan käynnistää ja mä laittoin tähän tämä Singerin ompelukoneen puolikka ja se epäonnistuneen sylinteri, niin nämä tuo onnea tässä.
Nyt sen periaatteessa pitäisi lähteä käyntiin. Joo, kuinka ollakaan. Ei lähtenyt käyntiin, mutta tuolla yhdet johot koski yhteen, niin kokeillaanpa nyt uudestaan. Singeri sentään, sehän käy. Niin se vain lähti tämä ompelukoneesta tehty sylinteri tulille ja hyvin kuulosti pörisevä. Sitten mä tein sillä jo pienen koeajo ja tuntui kyllä aivan mahtavalta ajaa, että ei ollut yhtään semmonen epävakkaan tuntunen tai huono ajo-asento. Ei vielä paljon kokeillut, että onko tehoja, mutta äkkiseltään tuntuu, että kyllä on. Ja pitää vielä tässä tehdä lisää koeajoja. Mutta sitten pari ongelmaakin huomasin, että se ei ota ihan täysiä kierroksia, että se kiersi vain jonkun 14 000 ja se kuulosti, että pätkii ja sitten tämä pakoputki vuotaa tältä alusta. Sen mä tiesinkin, että se vuotaa, kun mulla on tuossa liian ohut holokki tuossa. Mun pitää tehdä tonne väliin semmonen ohut tiiviste holokki. Sitten se taas käydä laihalla, niin pitää laittaa tonne kaasariin isompi suuti. Tässä on muuten 26 millinen kiinalainen PVK. Ja on kyllä ihan hyvää kaasari, eikä maksanut kuin muutaman kympi. Sitten mä vaihtoin siihen suuttimen ja siellä oli jo valmiiksi 115 suutin, millä se 70 pytty toimi tosi hyvin. Ja sitten mä laitoin sinne 120 suuttimen ja ihmettelin, että tarviipa iso suuttimen. Ja myöhemmin sitten ilmeni, että se ei vielä riittänyt oikein mihinkään. Joo, ja sitten mun pitäisi vielä laittaa penkki tähän, että tämä on vähän liian karu tämä tämmönen penkki. Mä rupesin sahaamaan tätä kiinnikettä pois, ettei tämä leikkaa palleja multa irti, niin mikäli mä laitan tähän vaan jonkun ohuen pehemusten. Mutta sitten mä tajusin, että tämähän on tämä S-alakuperäisen penkin kiinnike, niin vaikka tämä penkki ei ole mitenkään enää alakuperäisessä kohdassa, niin tuonne just sattuu nuo pultireet, että se saa noista kiinni. Tämähän on mainiota. Tämä on melkein niin kuin olisi tehty tuo. Eli nyt mä vaan katkaisen tämän penkin tosta, niin ei kukaan erehdy istumaan tuohon noin. Joo, nyt olisi penkki paikalla ja ei se ihan suoraan mennytkään, että piti porata uudet reijät, mutta kyllä se nyt siinä pysyy. On muuten tosi mukava istua päällä. Seuraavaksi voisikin olla sitten koeajo. No niin, nyt lähdetään pyssyttämään. Kun hitsit, että jännittää. Toivottavasti ei tule poliisi.
kuinkas sitten kävikään. En olisi ihan uskonut, että se näin nopeasti tapahtuu. Lämpöleikkari. Kyllä lähti niinkö pyssy, mutta saatana leipo kiinni tai lämpöleikkas, mutta lähti heti käyntiin, eli ei pahasti. Ei varmaan lämmittänyt tarpeeksi. Voi. Joo, eli kun mä irrotin tulupan, niin huomasin, että siinä tulupassa oli vettä ja sitten tuolta nousi höyryä, niin tässähän nyt arvatenkin pääsee vettä tuonne palotillaan. En tiedä, voisiko se olla syy siihen lämpöleikkaamiseen, että pesseekö se vesi se öljyn pois siltä. Veikkaisin, että ennemminkin se oli se, kun mä lämmitin sitä liian vähän ja se vissiin kävi vieläkin laihalla, mutta tuo vesivuoto pitää nyt korjata. Joo, eli tässähän kävi taas aivan legendaarinen homma, mikä näillä kaksitahteilla tahtoo käydä, että alle kilometri ehtii ajaa, niin leikkas kiinni. Ja siellä on nyt jälki. Toisella puolella on kans. Mutta tuo nyt ei ole vielä yhtään paha. Tämä sylinteri, niin sinnekin tuli pari jälkeä, mutta ei tarvinnut kuin muutama sekunti hoonata, niin ne jäljet lähti pois. Eli siellä ei ole mitään hätää. Sitten on se kannen vesivuoto-ongelma, niin se oli tietenkin täysin turha ajatus, että se kansi olisi pitänyt ilman mitään kunnon tiivistettä. Niin mä tein nyt tähän uraan tämmöiselle vitoni tiivisterenkaalle. Ja tämä rengas oli tietenkin liian iso, mutta näitä pystyy lyhentämään näitä renkaita. Se vaan pikaliimalla tuosta laitetaan kiinni ja se kyllä pitää. Eli siinä on nyt tiivisterengas. Mutta sitten tässä kannessa oli vielä semmoinen toinen juttu. Eli tässä oli vuoto tuonne tulupan kierteisiin. Eli silloin kun tää on valettu, niin siinä on just jäänyt joku piru huokonen tuonne tulupan kierteeseen ja se siitä vuoti vettä tuonne. Se jostain tästä menee läpi ja vuotaa sinne, mutta se oli mahdoton nähdä, että missä kohti se voisi olla se reijän alakupää. Niin sitten mä lätkin tuohon vaan epoksia ja nyt mä toivon, että se tukki sen reijän. Mä huomasin tuo jo aiemmin ja silloin mä työnsin sitä epoksia tuonne tulupan kierteeseen, kun siellä se näkyy se reikä, mutta se taisi pallaa pois se epoksi, kun sitä ei enää näy. Toivotaan, että se olisi nyt tiivis. Ja sitten ollaankin jo täällä PV-foorumin vauhtipäivillä. Siellä työnnetäänkin PVtä käynti. Ja erikois SM piti olla lähes täysin iskussa, mutta ainoastaan se vesivuoto oli pieni kysymysmerkki ja sitten kaasaria en ehtinyt säätää enkä sytytystä. Mutta ajattelin, että mä saan ne täällä sitten sääjittyä. Tämä on kyllä minulle aina se vuoden kohokohta päästä ajamaan viritetyllä mopolla lentokentällä ja sitten mopossa on vielä itse tehty sylinteri ja no melkein koko mopo on itse tehty. Siinä meni 50 derbi melko lujia. Itse ei uskaltanut vielä tässä vaiheessa kovin luuvuttaa, kun mä pelkäsin, että leikkaako se taas kiinni. Ja niinhän siinä sitten taas kävi, eli leipo kiinni.
kuitenkin heti taas käyntiin, eli ei oo kovin pahaa, mutta kyllähän se rupesi jo tässä vaiheessa ketuuttamaan. Ja ei muuta kuin varikolla ja purkamaan. Ensimmäisenä mä alkoin epäillä, että onkohan se sylinteri sittenkin liian tiukka, kun ei mulla ole koskaan aiemmin käynyt näin, että se noin nopeasti leikkaa kiinni. Mutta ei se sitten liian tiukka ollut, että se välyys oli se 7 sotkua ja sitten mä hoonasin ne jäljet pois ja sitten se oli sitten keskeltä se sylinteri vähän tiukempi, niin mä sitten hoonasin sitä vielä sitten varmuuden vuoksi vähän väljemmäksi, mutta se oli kyllä oikeastaan aika typerä idea. Sitten mä alkoin epäillä, että se vesi kiertää tuolla sylinterissä väärällä tavalla, eli se menneekin vaan ton pakokanavan läpi eikä jäähytä kunnolla tuota sylinteriä, niin sitten mä tungin tuohon foliota, että se vähän muuttaisi sitä vesikiertoa. Sitten mä myös vaihtoin kaasariin 103.5 suuttimen. Näiden jälkeen se ei leikannut enää kiinni, niin en sitten tiedä, että mikä se syy loppupeleissä oli, mutta kyllä mä vähän veikkaan, että se kävi vaan laihalla. Sitten alettiinkin ottaa harjoituskiihytyksiä. Tässä on vastassa tuo vastapaineen Juha tuolla RM80 Crossilla. Siitähän lähdettiin hienosti keulat pystyssä, mutta eipä siinä ollut mitään mahdollisuuksia. Viimeistään tässä vaiheessa selvisi, että tässä mopossa ei ole tehoja lähelläkään niin paljon mitä pitäisi olla. Seuraavaksi alkoi virittäminen, eli mä puristin lyttyyn tuota pakoputken peräpilliä ja tuolla saadaan lisää lämpötilaa sinne putkeen ja se nostaa kierroksia, kunhan se ei ole liian pieni se reikä. Sitten mä myös laittoin tuollaiset foliot ja villat tuohon alakukäyrään. Ja tuo vaikuttaa samalla tavalla, eli se lisää kierroksia, kun tuo putken lämpötila nousee. Ja sitten mä laitoin siihen vieläkin isomman suuttimen, kun mä yritin saada sitä röpöttämään, että tietäisi, että se käy varmasti rikkaalle. Ja tässä on 150 suuti, eikä se vieläkään oikein röpöty. Nyt se alkoi vetämään jo vähän paremmin, mutta tuli sitten seuraava ongelma, eli kun vaihtoi kutoselle, niin se pouasi. Siinä sitten loppui kaasarista bensa kesken, kun se veti niin kauheasti bensaa sillä 150 suuttimella. Sitten piti tehdä tuo perinteinen temppu ja porata tuota vieläkin isommaksi tuota neulaventtiilireikä. Se kuule mihinkään. Kierroksia puuttuu sen 2000 ja sen olisi pitänyt kulkea 105 vähintä. Ja sitten alkoi 50-kuutioisten kiihytyskisa. Vastassa on nimimerkki Pyketsuikki eli Suzuki SL ja siinä on PV-moottori, missä on itse tehty luistiimu ja myös itse tehty sylinteri, mutta se on tehty CNC-koneella jyrsimällä. Pirulainen sai lopussa kiinni. Minä sain paremman lähön, mutta tässä kävikin niin, että Pyketsuikkeli otti varaslähön, niin minä kuitenkin voitin tuo.
olikin oikeastaan ainut onnistunut lähtö minulle. Tuon jälkeen kaasari päätti irrota moottorista eikä sitä saanut enää pysymään kiinni, niin mä sitten tipahin kisasta seuraavalla kiihytyksellä. Seuraavaksi testattiin Dynoossa paljonko puhaltaa tehoja ulos. Ja teholukema onkin sitten aika karua katsottavaa, eli ei se moottori toimi oikein sinne päinkään ja se tuossa lopussa sammui. Ei ole kyllä lähelläkään sitä 20 heppaa, mistä mä oon puhunut joskus, mutta siinä nyt on ilmiselvästi jotakin vialla tuossa moottorissa. Kierroksia pitäisi olla paljon enemmän, että tämä vastaa lähinnä jotakin normaalia teharimopoa. Lopussa yritin ottaa vielä tutkaa huippuja, mutta siinä kävikin sitten näin. Meni työntöhommiksi, mutta päivä olikin jo lopussa ja siellä poltettiin kumia. En liittynyt joukkoon, vaan talutin mopon kohti peräkärryä. No niin, nyt olisi tällä erikois-S:llä kisat takana ja siitähän voisi varmaan todeta, että meni hyvin ja huonosti. Hyvä oli se, että tällä mopolla pystyi ajamaan. Sillä oli hauska ajaa, eikä siinä ollut niinku siinä ajettavuudessa ongelmia, mutta huono oli sitten se, että siinä ei ollut tehua ja oli hirveästi ongelmia. Mutta tämähän ei suinkaan ollut vielä tässä tämän mopon kanssa, että oikeastaan tämä projekti on nyt vasta alussa. Eli kyllä mä aion tästä 50-sestä sylinteristä vähintään sen 15 heppaa saa ulos. Nyt luullakseni mä löysin sen vielä, että mikä siinä oli, että mihin ne tehot katosi ja miksi se sammui silloin lopuksi. Eli nämä epoksit on pettänyt täältä palotilasta. Tässä on sellaisia lärpäkkeitä tässä. Tähän on tullut reikiä tähän epoksiin ja se on vuotanut sieltä paineet pihalle ja sitten vettä sinne pyttyi. Eli mun pitää tehdä tähän uusi palotila ja sillä luulisi, että tulee jo paljon lisää tehoja. Sitten nuo kaasarisäädöt pitää käydä läpi. Kyllähän siinä on paljon kokeiltavaa. Mutta seuraavalla videolla ei tule vielä moottoriviritystä, vaan jotakin vähän erikoisempaa. Eli mä alan tekemään uutta sellaista virittämiseen liittyvää työkalua kautta mittalaitetta. Siitä tuleekin tosi erikoinen projekti ja aika vaikea. En osaa sanoa, että kauanko kestää, mutta toivottavasti onnistuu. Kiitoksia taas paljon katsomisesta ja se on moro.